No niin, se on maanantai 13. toukokuuta ja ensimmäinen peltotyöpäivä. Mulla on asianmukainen lippis päässä. On nyt Fentillä lähdetään vähän muokkaamaan peltoja. Aamulla piti tehdä pikkusen remonttia tuonne. Piti vaihtaa rasvanippa tuonne peräjyrään. Mutta kello on nyt tasan 8 ja mulla suurin piirtein 10-12 tuntia menee siinä tuossa hommassa. Pellot on pikkusen kauempana. Toivotaan, että en jää kiinni, kun mulla ei paripyöriä ole ollenkaan. Siellä on yksi pelto, joka on pikkusen märkä aina. Siellä paripyörilläkin on pikkusen jännittävä ajella, mutta nyt on ollut niin kuivaa viimeisen 2 viikkoa, että enpä usko, että minä sinne kiinni jään. Ja muut pellot on sitten tosi kuivia, niin siinä ei ole mitään hätää kyllä. Sujuu mulla tämä homma. Kello on nyt 20:12 ja minä pikkusen 8 jälkeen 10:08 muistaakseni aloitin. Ja mä oon nyt ehkä kolmanneksen, hirveän vaikea arvioida, mutta about kolmanneksen saanut nyt ajettua. Ja mulla on Fentin 716 traktori alla tosissaan ilman paripyöriä. Ja sitten on Kivi-Pekan 3,5 metrinen lautas muokkain tuossa. Tää on pikkusen raskas vetää tällä traktorilla tää lautas muokkain. Jos on mitä tahansa ylämäkeä tai pikkusenkin pehmeämpää. Pystyn ajamaan semmoista 15 suurin piirtein. Että aika rivakasti pystyn ajamaan, mutta on vähän hankalaa välillä, että laskee nopeus tosi äkkiä. Meillä on normaalisti semmonen 7000 sarjalainen Massey Ferguson tässä. Se jaksaa tosi hyvin vetää, että siinä 4-vaihteella niin 4F on viimeinen ja 4E:llä saa ajaa tosi hyvin, että se jaksaa kyllä vetää, mutta se ei ole nyt ajokunnossa tällä hetkellä, niin joutuu ajelemaan tällä Fentillä. Ei voi valittaa, mutta pikkusen raskasta on välillä vetää tätä. Pikkusen vaikeeta lentää tätä droneen samalla kun ajaa traktorilla. Mä tosissaan just ostin tän droneen tätä kevättä varten ja en ole vielä oppinut sillä kovin hyvin kuvaamaan. Ja mä ajoin polvella traktoria ja sit mulla oli kädet tossa droneen kimpussa, mutta aika nätin näköistä videoa kuitenkin sillä saa aikaiseksi. Mä oon tosissaan tässä nyt aika pitkälti loppusuoralla, ehkä 4/5 valmis, ehkä jopa vähän enemmän. Kaikki on sujunut tosi hyvin ja Fentti on jaksanut hyvin suurin piirtein 16-18 kilometriä tunnissa vetää ja pellot on ollut kuivia eikä ole ollut mitään ongelmia, niin ei mitään valittamista. Mulla on tosissaan vuokrapeltoja tässä pikkusen kauempana tuolta tilalta, niin noin 27 hehtaaria semmoista viljeltävää ja todella hyviä peltoja, mutta ne on tosissaan sen verran kaukana, että ei viiti monena päivänä täällä käydä, niin kaikki pitää aina kerralla saada ajettua. Ja sitten esimerkiksi huomenna kun lähden kylvämään tai ylihuomenna jos lähden kylvämään sitten vehnää, niin edellisenä iltana pitää viedä jyvät kärrissä tuohon lähelle ja sitten lähteä tosi aikaisin aamulla kylvämään, että saa kaikki valmiiksi sitten yhtenä päivänä.
se on esimerkiksi syksylläkin puidessa sitten semmonen juttu, että olisi tosi kiva saada yhtenä päivänä tai 2 päivänä. Yleensä siinä menee 2 päivää. Se on vähän huono puoli tämmöisissä, kun on pellot aika kaukana, mutta hyvä puoli on se, että nämä pellot on ihan tosi hyvälaatuisia ja täältä tulee hyvää satoa, eikä ole kiviä ja on kuivaa ja kaikki on niinku hyvin. Nyt pääsin viimeiselle pellolle ja pikkusen jännittää, tuolla on tommonen nurkkaus, missä on aika märkää ja sitten on tuossa reunassakin ollut muutaman kerran semmonen, että joutunut jättämään pienen osan siitä kokonaan kylvämättä, koska meidän on paripyörilläkin jäädä siihen kiinni. Vaikka on kuivaa, niin ei ole kuitenkaan niin kuivaa, että pystyisi eikä Fentti jaksa vetää, että niin kuivaa ei ole, että pystyisi pitämään ihan tuossa syvimmässä mahdollisessa asetuksessa tuota lautasmuokkainta, että tulee aika paljon noita paakkuja jää tuonne kiinni ja sitten meinaa koko vehe pysähtyä ja nyt sitten kun on puhelin kädessä ja yrittää kuvata samalla, niin sitten se stoppaa ihan kokonaan. Mutta tosissaan tuossa reunassa ja tuolla nurkassa on jonkun verran märkää, mihinkä on meidän joskus jopa pari pyörillä jäädä kiinni, niin pikkusen jännittää, että jääkö se siihen kiinni, miten siinä menee, mutta kohtaan se meillä selviää. Niin se vaan kannatti. Ihan tonne melkein ojan viereen asti sain ajettua, enkä uponnut, vaikka ei ollutkaan paripyöriä. Pikkusen aikaa piti pyöriä tuolla nurkassa, kun en uskaltanut ihan suoriltaan mennä tuohon, missä oli melkein vettä. Tuossa vähän näkyy, etten tuohon ihan uskaltanut mennä. Piti pyöriä ja myllätä siinä. Tää on vielä pikkusen huonomallinen pelto, että tässä on tää on vähän semmonen banaanin muotoinen, että siinä on kaksi semmoista leveämpää kohtaa ja sitten semmonen suikale, niin niissä leveämmissä kohdissa joutuu pyörimään ympyrää ja sitten kun ne on molemmat aika märkiä, niin sitten ihan hirveitä monttuja syntyy tällä lautasmuokkaimella siihen ja mua käy tulevaisuuden itseäni sääliksi jo, että kun mä kylvökoneella tuohon ajan, niin kyllä kolisee ja kovasti. Mutta mulla on ihan nyt 4 rinkiä, 3 rinkiä ajettavana tässä ja sitten minulla on muokkaukset tehty tältä päivältä. Jodi, nyt päästiin asiaan. Laitelen tässä kylvöhommia huomiselle valmiiksi ja pääsin starttaamaan talven jälkeen massikan kylvökoneen perässä ja kaikilla paripyörillä niin oli aika hyvä fiilis. Täytin tuossa äsken säiliön ja laitan kohta kärriin sitten kaikki systeemit ja vien ne tuonne pellolle huomista varten. Kello on suurin piirtein 8 illalla, niin ei nyt mennyt mitenkään hirveän myöhään, että saa nukkua ensi yönä hyvin ja huomenna sitten aikaisin kylvämään, niin saa kaikki valmiiksi.